nopeuslukeminen ja erittäin useitten kirjojen lukeminen on tietysti hienoa ja sivistävää ja siihen jossain määrin pitää kannustaa. Mutta sitten samanaikaisesti pitää aina muistaa, että ei sitä nyt pidä ruveta miksikään väyryseksikään, joka lukee sitten Tolstoin koko tuotannon yhteen viikon lopun aikana. Ja jos ei niin kuin ymmärrä, että miten tämä tapahtuu, niin yhden syyn saa ihan siitä, että jos ottaa hyvin kuuluisan lauseen, eli ensimmäisen lauseen, Leo Tolstoin Anna Kareninasta. Kaikki onnelliset perheet ovat toistensa kaltaisia. Jokainen onneton perhe on onneton omalla tavallaan. Ensimmäinen ja se nopeasti mieleen tuleva ajatus voisi olla, sanotaan, lauseen konservatiivinen tulkinta. Siinä ideana on juuri se, että kun sinä ymmärrät elää tietyllä tavalla, niin sitten sinä olet onnellinen. Ja jos sinä sitten elät jollain toisella tavalla, niin sinä olet tyhmä, väärässä ja jotenkin oman onnettomuutesi perimmäinen lähde. Mutta jos tähän otetaan, sanotaan, tämmöinen sosiaalisempi tulkintaviitekehys, niin se saattaa mennä jopa siihen, että kun ihminen puhuu toisille ihmisille, niin ne onnelliset asiat on helppo jakaa. Toisin sanoen, kun sinä kerrot, että miksi sinä olet onnellinen, niin se on yksinkertaista. Sä pystyt selittämään sen muille ihmisille ja muut ihmiset ymmärtää sen. Ja kun taas, jos sä oot onnellinen, niin sä jäät hyvin helposti yksin ja muut ihmiset eivät ehkä yhtä voimakkaasti samastu siihen sinun onnettomaan tilanteeseesi. Ja näin ollen se onnellisuus on jaettavaa ja se onnettomuus ei ole jaettavaa. Joku voisi vetää tästä jopa kolmannen tulkinnan, suorastaan eksistentiaalisen, jossa, no, sun onnellisuutta vasta, jos pystyt jakamaan sen jonkun kanssa.